Silmällä. Pystytkö korjaa se auton? Lähtee johonkin vittu perseeseen. En mä edes oo siellä päin, mä Sofias nyt. Mä oon No niin, kun ne lähtis. vaan pompaamaan. Mikä se Kekkä. mahtoo pois? No ne jätkät vittu, on se nyt saatana kun ei voit ymmärrä kyllä vittu kertoa, suomen että mä en oo ollut niitä, mä en oo nähnyt niitä, niin voit kyllä kertoa, että... Kaksi tempästi. Okei. No mä en voi niille tehdä mitään, kun ei mulla oo... Kaksi asiasta jätkeä. Niin, mutta silmällä pidät vaan. Joo. Koska se on tärkeintä, koska me ollaan menetetty silmät. Ei niinku oikeesti, mutta... Ei niinku. Vetääkö se tuolla? Edespäin, joo. Mä kuulen äänet. Tuo vetää, edespäin vetää jotain. Oikea puolella renkaat molemmista ohjaa. Onko se pysä? No ei se pysä. Keski- ja takarenkaat on. Muistakaa se. Keski- ja takarenkaat. Siis onks ne niinku oikeet takarenkaat niinku ihan paskan? Ei vedetä tästä, ei vedetä, ei vedetä. Ainakin ihan paska. Mä ammuin melkein lippaa niin. Et se on niinku... Siitä voi päätellä. Millä ne tulee Sofiaan päin, täältä vuorelta. Ei tuu päätiellä. Näiden takanakin menee. Ei tuo muuten vaimaa niiden apu. Mä oon tässä vaan hiljaa sitten. Ne yritti RDM meitä saa. Ja se oli Mulla on videot. jumis. Joo, mitä? Noi saatana. Se tapat se Tippu. Missä ne nyt on? No, toinen on kuollut kaveri. Tuunko mä sinne vai odotanko mä Sofias? Ei, Loppuu vaan. nyt tulee joku. Ei vittu Missä se kuolet? se lagaa. Täällä on Suvi jossain. No niin mä saisin. No niin hyvä. Joo, vaimaa Woodia vähän. Koittakaa vähän pysyä liikkeessä, kun me et saattaa oikeesti nähdä jostain. Mä en tiedä Niin, mikä vittu video oli. Tänne on pysähtynyt Suvi tänne jonnekin. Pystyis Se voi olla. katsoa, Suunta, soutti. Se on pysähtynyt jonnekin soutin suuntaan. Vähän vasemmalle soutista. Joo, kuuluu. Ne on tyhjä käynnillä siinä. Pysä. Nyt laittoi henginen offille. Hei! Toinen rekka menee tässä. Joo, mä kuulen se. Mä näenkin se. Ammut sä sitä? Joo. Missä ne menee? Täällä Mä se. oon tullut, mä oon huoltoaseman kohdalla tässä. Sofiasta Tulkaa lähtee perään, etelä. tulkaa hakea mut tästä. Yrittäkää te pitää huomioon siinä, että se lähtee pois täältä, mä yritän lockpickaa tätä. Te ootte niinku nyt vuorilla vai? No niin, Tippa, tuu mennä jahti. Onks sulla niille lockpickkejä? Tuolla on go, go. kaksi äijää tuolla pohjalla. Onks sulla lockpickkejä? No ei oo, kun se Pelle vei. Mulla on No, lockpick. voit sä käydä ostaa muutama? No ei ne voi, kun ei oo rahaa. No ei oo rahaa pankissa vai? No on, Tonne mulla nyt siellä, päin mutta sen luulen, Pelle että mä oon meni. pankin lähellä. Ai Mä oon tänne. tuolla mainin Tän kohdalla. jonnekin se... En mä oikein tiedä. Itekään vaimaksi. Mä kuulen ehkä se. Oikealle päin ehkä enemmän. Siis kun mulla näkyy yksi markkeri sinne, niin mä en jaksa uskoa, että te ootte tuolla. Siis me ollaan Sofiassa. Sofiasta ihan vitun lähellä. No, melkein. Niin, Tuolla, ootte ei sanonut, vittu. että te ootte täällä vuorilla. No niin, Sofia on vuorella. Miksi? Finissaanko mä tää Larseni? Mikä vittu on Larsen? Tää vittu. ammut tätä. Missä Wait. Mut ryöstetään, mut Wait. ryöstetään. Mut ryöstetään Mennä, tonne! No. Mitä? Ne RTMää mun. Ne mennäs RTMää mun. Täällä on kaksi jätkää ryöstäs. Siis mikä tää Larsen nyt Nyt! on? Mitä? Joo, me tullaan! Mä Kun yritän sun Ilesa. kiinnostaa joku saatana Larseni. No kun Riku ampu se. Olkaa nyt No, saatan. Sound muted. What did you say, man? What? What did you say? I didn't hear if you said something. I took your phone and your wallet. You can hear me clearly, man. Yeah, I can. Yeah. Microphone You have muted. the keys for this vehicle? Nope. Yeah, I took your phone and your wallet, man. What the fuck? Okay. Microphone activated. No missä te ootte? se vaan Tai missä RTM. ne on? MV. Yes. Maybe. Mitä? Ei jumalauta. How can your voice come at us when I took your phone and your wallet, man?
You can scream what the fuck, but Stupid walk.